Tehdas taskussasi. Moi, mä oon Pertsa ja työskentelen Process Geniuksella. Me tehdään taskussa kulkevaa digital twinia asiakkaidemme tehtaista. Ohjelmalla näytämme tehtaan 24/7 tilannekuvan eikä visuaalisuudesta ole puutetta. Paljon ominaisuuksia on tarjolla aina IoT-sensoreista lähtien. Lähdetään pienelle tehdaskierrokselle asiakkaamme tiloihin. Kierrellään hallissa ja kuvataan paikat mallinnusta varten. Tarkistetaan samalla, mitä sensoreita tarvitaan. Mallinnuksessa ei kauan nokka tuvissu, kun ammattilaiset on asialla. Okei, asiakas haluaa seurata tämän koneen käyttöastetta ja minkälaisia poikkeamia siinä esiintyy. Kaikki valmista. Olipas helppoa. Aika makeeta hommaa. Tähän ei kyllästy. Perkele! Onneksi tuli hälytys reaaliajassa, niin saadaan tuotanto nopeasti takaisin käyntiin. Kaikki tapaturmat ovat turhia. Merkataan ohjelmaan, mitä tapahtui, niin sama ei toistu. Tapaturma ja sijainti jää talteen pilkuntarkasti. Onnettomuuksissa sekunnit ovat tärkeitä. Meidän asiakkaamme arvostavat kuvaa, jossa näytämme turvalaitteiden sijainnit visuaalisesti. Ja hei, näin saa myös automaattiset hälytykset muistuttamaan vanhenemispäivämääritä. Kyllä kelepaa. Tehdään työpaikoista turvallisempia ja tehokkaampia yhdessä. Hae meille mukaan, jos hommat kiinnostaa ja haluat muuttaa teollisuuden maailmaa.